taas palokkiin lähetty ja kello on jo 9:30 alkaa olemaan. Kaveri sai yhden kalan, minä sain en sanonut mitään. Just tultiin. Laitetaan vehkeet valmiiksi. Aletaan pilkki. Oli ahvenvideo tekemässä. Käytiin ahvenpilkillä, mutta kaikki videot meni päin honkia. Piti taas tulla palokkiin. Juu, pistetään kamera pyörimään. Ja yksi kysyi minkälaista säätä, niin mä pistän tähän nyt näkyviin, että missä säässä ollaan tänne. Siitä oli kysely. Pistetään näkyviin. Aletaan pilkki. Katsotaan. Mitä se päivät on tulossa. Sieltä kalaa kiinni. Ei kerran kaveri edes laske ja nyt on jo kalaa kiinni. Komia kirre. Homma toi. Ja sieltä toinen kalaki. Ei siinäkään 10 minuuttia väliä ja toinen kalaki. Osuus tuohon ovaan suuhun. Oi ja komia kirre. On se. Hyvä. Homma toimii taas. Tässä ollaan ja se ihan alalammi. Ihan tässä alakoskessa. Taas meni. Tästä pari minuuttia kesti entisestä ja nyt on tässäkin. Tää kerkesi jo vettä. Tuossa kun vehkeitä laitettiin, tää kerkesi vettä jo aika hyvästi. No. Semmonen kala. Ei täällä ketään. On täällä. Justiinsa oltiin, että vaihdetaan tähän Ottonkien luokse. Niin huomattiin samalla, että meillä on lippu just. Ja semmonen on siitä tullut. Hyvä kala. Iski päivän 3. lohen kiinni. Möyri. Mutta möyri. Ei oo kiinni. Sytellään rauhassa. Tullaan ylös asti. Mulla kun on joku 0,18 siima Ottongissa. Tullaan
Ja heti perään just saatiin kalaa jäälle ja ei kun toista vuo. Tässä että toista päästä lampeen alalla millä olla ja toiseen päähän juostiin. Ja Ja potki. hyvä, hyvä. Komia kirre. No. No niin, se alkaisi olla päivä täys ja yhteensä 6 kalaa tuli ja Otto vei kyllä voiton tänne, että kaikki nousi sillä. Juu, sinähän niitä näkyy. Tähän tuli pari tapahtumaa tähän Norolan valolätkään ja Niko Fishingin morriin. Niillä ei kyllä ylös asti tullut. Ja sitten tähänkin mikropiteen ötökkään tuli pari tapahtumaa, mutta nekään ei tullut ylös asti. Muistatkahan tilata kanava ja pistää tökkäys vaikka, jotta ei muuta keksi. Homma toimii, homma.